Terve! Kaikki haluamme puhdasta ja halpaa energiaa kotimme. Maalämpö on hyvä vaihtoehto. Tehokkaimmin maalämpöä saa poramalla lämpökaivon. Katsotaan miten se tapahtuu. Tänään kohde on talviasuttavaksi muutettava kesähuvila. Sähkölämmitteinen systeemi vaihdetaan halvempaan ja puhtaampaan maalämpöön. Maalämpö sopii sekä omakotitaloihin että isoihin rakennushankkeisiin. Maalämpöporauksen voi suorittaa lähes missä tahansa säässä. Porauspaikalle saapuu poravaunu sekä lisätarvikkeita sisältävä rekka. Suomen porauspalvelu käyttää alan uusinta ja parasta teknologiaa. Porauksen ensimmäisessä vaiheessa porataan kallioon saakka. Reikään asennetaan putkia, jotka suojaavat kallioreikään muuten valuvalta soralta ja mullalta. Seuraavaksi porataan itse kallioon, tavoitesyvyyteen. Kun syvyys on saavutettu, reikään lasketaan keräysletku. Letku täytetään ekologisella bioetanolilla. Koko prosessi kestää reiän syvyydestä riippuen noin 1 työpäivän verran. Suomen porauspalvelu tarjoaa myös kaivuripalvelun, jonka avulla keräysletku saadaan kaivettua talon energiakeskukseen saakka. Maalämpöpumpun asentajan on tällöin helppo kytkeä pumppu keräysletkuihin. Jos porauksen tuloksena syntyvä kivimassa halutaan poistaa paikalta, Suomen porauspalvelu voi myös hoitaa sen poisviennin. Porauksen ja kaivurin jättämät jäljet peitetään parhaalla mahdollisella tavalla. Näin helppoa se on. Ota yhteyttä. Kiitoksia. Moi!